Minna-Kantin päivistä siirrytään aika toisenlaiseen tunnelmaan, eli meillä on tässä Fiore-lavalla seuraavaksi tulossa Gustav Häggelin ja teoksensa Kenraalin iltahuuto turvallisuuden ja isänmaan asialla. Eli ottakaa hyvät paikat ja istukaa tukevasti ja Juha Roiha haastattelee Gustav Häggelinia. Tervetuloa. Hyvää huomenta tai iltapäiväksi tai illaksi ja ensin päiväksi kääntyvää tätä sunnuntaita. Kirjamessuilla on tähänkin aikaan hyvin paljon esiä ja me aloitamme Gustav Häggelinin kanssa, kun puhutaan ammattisotilaan kanssa, niin pitää aloittaa aina alusta ja pitää aloittaa myöskin semmoisesta pohjasta, että pääsemme komeaan uraan käsiksi. Siirrymme siitä kohti puolustuspolitiikkaa ja ties mihin sitten tässä ajan mittaan keritään. Ensimmäiseksi haluan huomauttaa teille, jotka olette täällä tällä, että me olemme sopineet, että haastattelu tehdään sinutelle. En siis riko etikettiä sanoakseni herra kenraali, vaan puhun Gustav Häggelinille sinä. Aloitetaan tässä, niin kuin viittasin tuosta alkupuolelta, jääkäriliikkeestä. Isäsi oli jääkäriliikkeen edustaja ja itse painotat myös tässä kirjassasi, kenraalin iltahuuto, jääkäriliikkeen merkitystä Suomen puolustusvoimassa. Sillä oli tietysti aika monen merkitys tässä sisällissodassa, koska punaisia ja valkoisia oli suunnilleen yhtä paljon ja venäläiset sotilaat osittain oli punaisten puolella, mutta tämä johto puuttui. Siis ei ollut sotilaskoulutusta ollenkaan ja jääkärit kuitenkin niitä tuli 1200 sieltä niin, ja olivat joukkuejohtajia, ryhmänjohtajia ja komppaniapäälliköitä, niin he olivat niin kuin ammattilaisia tässä. Ja tämä oli yksi, joka tämän vaan sitten käänsi valkoisten hyväksi. Mutta ehkä vielä suurempi merkitys ajatellen puolustusvoimien tulevaisuutta oli se, että nämä jääkärit otti haltuunsa Suomen puolustusvoimien kehityksen. Se oli nimittäin menossa Venäjällä toimineisiin tai Suomen kadettikoulussa aikoinaan olleille upseereille, joilla oli ihan toisen näköinen käsitys alaisista kuin mitä jääkäreillä. Nämä jääkärithän johti kanssaihmisiä siinä sisällissodassa, niin nämä, joita jääkärit ryssän upseeriksi, niin heille alaiset oli, varsinkin miehistö, niin ne oli tuommoista tykiruokaa, joka piti lannistaa niin, että se ei enää itse pannu hanttiin mihinkään, jota ajatellut ja muuta. Ja nämä olivat niskan päällä siis vapaussodan jälkeen. Suomen, itsenäisessä Suomessa ollut enemmän Venäjällä koulutuksensa saaneita kenraaleja kuin jääkärikenraaleja. Se on uskomaton määrä, mitä niitä oli, niin nämä jääkärit lähti sitten kapinaan, muuten sattumalta mun isäni johdolla, joka oli upseeriliiton puheenjohtaja silloin. Ja irtisanoutui, 90% upseerikunnasta irtisanoutui, elleivät nämä niin sanotut ryssän upseerit, jos ellei niitä heitetä ulos. Ja ne heitettiin suunnilleen kaikki ulos pari nenosta ja vetseriä lukuun ottamatta. Ja sen jälkeen nämä jääkärit loi tämän hengen, muun muassa tämä edestä johtaminen. Kun ne joutui johtamaan silloin siinä sisällissodassa edestä, niin se oli edelleen. Sitten tuommoinen Saksasta tuli tehtävä taktiikka, Auftrag-taktiikka, että annetaan alaiselle tehtävä, mutta ei sanota, miten se suoritetaan. Joka oli erittäin tärkeä tekijä talvia jatkosodassa, se, että suomalaiset tuumi itse, että mistä tässä mennään, eikä mennyt niin kuin venäläiset niin politrukkien ajamana ja viinan voimalla, vaan suoraan päin tuulta. Että tämä jääkäreiden panos, se niiden perintö nimenomaan oli erittäin tärkeä sille, että meillä on tämmöinen kansanarmeija kuin meillä on nyt, eikä tuommoinen kuin Venäjällä. Kansanarmeija on semmoinen, mitä edellisissä kirjoissakin ja ennen kaikkea myös tässä käsittelet ja pidät kansanarmeijaa kaikkien parhaimpana tapana järjestää puolustus. Se on aivan ylivoimainen ja tämä on
Tämä on niin hienoa, kuinka mä tämmöisenä vanhana upseerina niin todella iloitsen siitä, että Suomi on tällä hetkellä Euroopan puolustustahtoisin maa. Melkein kaikissa muissa maissa länsipuolella on lopetettu asevelvollisuus, ajettu puolustus alas ja ulkoistettu tämä puolustus amerikkalaisille käytännössä. Että luottaa siihen, että kyllä ne jenkit meidät hoitaa. Ja tehty vaan tämmöisiä näennäispuolustusvoimia, joku 10 000 miestä tai jotain on monessa pikkumaassa. Sitä varten, että ne osallistuu sitten näihin kriisinhallintatehtäviin, auttaa siinä jenkkejä. Ja jenkit jää sitten niin kuin sen ajatuksen mukaan niin niille kiitollisuuden velkaa ja tulee auttaa niitä sitten, jos ne joutuu. Ja tämähän on ihan ymmärrettävää tuommoisilla mailla, jotka kaikki miehitettiin toisessa maailmansodassa. Se on se suuri ero. Eihän me voi luottaa siihen, että ne pysty sitten tekemään mitään. Ja kun sen sijaan me, Suomi ainoana sankarikansana tässä Euroopassa, niin torjunnan hyökkäys. Puna-armeijakin 2 kertaa. Ainoa, joka sen pystyi tekemään. Niin meillä on tämä usko, että kyllä me voidaan tehdä tämä. Ja kyllä tämä mua niin kuin hirveästi lämmittää se, että suomalaiset on valmiita puolustamaan asekädessä maataan, vaikka henkensä uhalla. Sehän on osoitus valtavasta isänmaallisuudesta ja isänmaan rakkaudesta se, että tähän mennään. Tämä on nimenomaan tämän kansanarmeijan ansiota se, että meillä tällä hetkellä, tiedättekö te, meidän sodanajan vahvuus on suurempi kuin Saksa. Saksan vahvuus, sodanajan vahvuus on 227 000, meillä on 280 000. Että jos tässä nyt pitäisi lähteä taas tämmöiseen Waffenbrüderschaftiin, tämmöiseen aseveljeyteen, niin Suomi johtaisi. Saksalaiset seuraavat. Niin. Että tämä on todella tämän kansanarmeijan niin kuin hieno puoli, että silloin sitten tulee tätä puolustuskykyä, eikä vaan jotain näennäistä porukkaa. Viittaat Baltian maihin ja Baltian maiden kehitykseen, Viro, Latvia, Liettua, jossa tällä hetkellä on myös amerikkalaisia sotilaita. Olet itse myös ottanut kantaa NATO-optioon. Onko siinä nyt iso ero? Tässä kirjassasi, uudessa kirjassa tuot aika hyvin ilmi sen, että NATO-optio on riittävä. Ei tarvita NATOon liittymistä. Mä sanon vielä enemmänkin. Mä sanon, että se on meidän ulko- ja turvallisuuspolitiikan suurin valtti, on tämä NATO-optio. Ja sitä ei nyt ole kukaan muu vielä sanonut ennen minua. Joskus sokea kanakin löytää jyvänsä. Se on sillä tavalla valtti, että noi venäläiset joutuu kaikessa toiminnassaan ottamaan huomioon sen, että jos ne ryppyilee, niin ne ajaa meidän NATOon. Kaikessa. Vaikka nyt, että rajan yli alkaisi tulla jotain tai muuta, niin ne panee stopin, kun ne pelkää, että seurauksena on, että silloin Suomi liittyy NATOon. Tämä optio menetetään, jos liitytään NATOon. Ja menetetään myös, jos sanotaan, että ei koskaan liitytä. Vaan pitää olla tällainen, että katsotaan nyt sitten, miten tässä menee oikein tämä homma. Että jos te ryppyilette, niin liitytään, jos te olette kilttejä, niin ei liitytä. Tämä on se mun mielestä. Näistä Baltian maista, niin niistä Viro on oikeastaan koko kaikista Naton uudista jäsenistä ainut poikkeus, joka on vielä ylläpitänyt asevelvollisuutta ja aluepuolustusta. Ja se johtuu siitä, että me koulutettiin. Silloin kun olin komentaja, niin meillä oli virolaisia upseereita koulutuksessa, oli kadettikoulussa, oli esiupseerikurssilla, oli sotakorkeakoulussa, järjestettiin jopa niiden johdolle ihan oma kurssi maanpuolustuskorkeakoulussa niin, että ne oli siellä pari viikkoa ja sitten viikon kotona tekemässä tehtäviä ja tällä tavalla, että tämä ylijohto voi käydä sitä läpi. Niin niille jäi tämmöinen hapatus Suomesta, että pitää itsekin vähän puolustaa. Kaikkia ei voi työntää amerikkalaisten hartioille ja niin mielellään, kun siellä vastaan otetaan, tai toisaalta nythän tuulisin päin. Trump on ilmoittanut, että ei me nyt ihan kaikissa ollakaan mukana. Hoitakaa nyt itsekin tätä puolustusta, että se tuuli kääntyy. Mutta amerikkalaisiin sulla on semmoinen yhteys, että pidät yhtenä suurimpana saavutuksenasi hävittäjäkauppoja.
amerikkalaisten kanssa silloin, kun toimit puolustusvoimien komentaja? Niin, no, mä olin mukana siinä valmistelussa, mutta mä siitä, ei se mun saavutus ollut, vaan kyllä se oli kuulkaa Aho ja Viinanen, siis pääministeri ja valtiovarainministeri. Ajatelkaa toukokuussa 1992, kaikista pahimman laman kohdalla, niin teki tämmöisen ratkaisun, ostoksen, joka mun mielestä on paras ostos, mitä Suomen puolustukselle koskaan on tehty. Siis ne kaikki toimi hyvin ja tämä nosti meidän suhteet Yhdysvaltoon ihan toiselle tasolle. Siis. Ne arvostaa meitä. Tämän jälkeen munkin komentaja-aikana täällä ravasi erilaista generaaleja ja amiraalia katsomassa. Ja ihmetteli monttu auki, että on tämmöinen maa, joka tosiaan aikoo puolustaa itseään. Ja niihin teki vaikutuksen se, että meidän varusmiehet on niin innostuneita kuitenkin tästä armeijatouhusta. Ja että kantahenkilökunta on niin korkeasti koulutettu ja hyvin osaava. Esimerkiksi meidän hävittäjälentäjät on varmasti parhaita Euroopassa. Nyt on kysymystäkään, etteikö ne ole parhaita. Ja siis tämä taso teki niihin vaikutuksen. Ja ne arvostaa siis sitä, ne jotka kai me nyt ollut tekemistä, niin ne amerikkalaiset sotilaat, arvostaa sitä, että on kunnollinen puolustusvoima ja armeija olemassa. Ja yksi tämmöinen portti tähän oli tämä Hornet-hanke, joka toinen niin kuin tänne. Ennen niin kauan kuin meillä oli nämä YYA-sopimukset ja tämmöiset, niin eihän niitä uskallettu oikein kutsua tänne. Neuvostoliitto oli niin kauhuissa kaikista amerikkalaisista. Se ei käynyt, että tällä tavalla tämä Hornet-hanke monella tavalla niin kuin laajensi tätä. Ja nyt on tilanne semmoinen, että nehän myy meille semmoista aseistusta, jota he myyvät liittolaisille. Että he todella niin kuin luottaa siihen, että täällä niitä osataan käyttää ja ne pysyy meillä. Että kyllä se hieno oli, mutta kyllä mä nostan hattua, että nimenomaan näille pääministeri ja valtiovarainministeri, että koko tämän laman keskellä, niin se, mä muistan hyvin sen toukokuun, kun istuttiin Smolnassa ja odotettiin, että mitenhän tässä nyt oikein käy. Ja se oli hyvä, kun enää tarjoajat ymmärtänyt, toi tuli myöhempi puolustusministeri Enestam, joka oli Elisabeth Rehnin avustaja, niin tuli mulle sanomaan, että tuli se ratkaisu sieltä, että eihän tämä vielä mitään ratkaise, että eduskuntahan se ratkaisee. Ei eduskunta mitään. Siis Suomen järjestelmässä eduskunta myöntää rahat ja hallitus käyttää. Mutta sielläkin oli vielä tämmöistä käsitystä. Ranskan suurlähettiläs tuli mulle sanomaan, että no nyt alkaa tarjontakilpailu oikein tässä, kun voidaan niin kuin alentaa näitä hintoja. Ne oli tottunut myymään noita tsadeille ja tommosille. Ne ei ollut perillä tästä meidän systeemistä oikein, miten tämä tapahtui. Että kyllä se oli hienoa aika. Vanhana sotilaana, miten suhtaudut Euroopan unionin omaan puolustukseen? Kirjassa sä otat myös kantaa siihen. Joo, mähän olin siellä 3 vuotta ja sotilaskomitean puheenjohtajana käynnistettiin tämä kriisinhallinta, luotiin kriisinhallintakyky tälle EUlle. Ei ole sen jälkeen paljon mihinkään kehittynyt. Mä yritin silloin siellä ajaa myös yhteistä puolustusta, mutta se oli niin kuin olisi törmännyt seinään. Ja koska pelättiin, että se heikentää NATOa. Ja varsinkin Englanti oli niin kuin jarrumiehenä kaikkeen tämmöiseen. Ja tietysti, jos rationaalisesti asioita ajatellaan, niin vaikea on kuvitella samalle alueelle, samojen maiden muodostamaan 2 eri sotilasorganisaatioa. Ja mun ratkaisu oli silloin ja on edelleen, että ainut millä tämä saadaan toimimaan on se, että EU:sta tulee Naton eurooppalainen pilari. Amerikka on toinen pilari ja tämä on toinen pilari. Tällä tavalla siirretään nämä Naton eurooppalaiset struktuurit, esikunnat ja niin edelleen, niin kuin EU-alaiset. Että tähän pitäisi mennä. Minusta se on todella häpeällistä, että on tämmöinen 500 miljoonan unioni, joka ei pysty puolustamaan itseään. Pelkäävät Venäjää, jos on 140 ihmistä. Ja kuitenkin EU on 8 kertaa enemmän rahaa kuin Venäjällä. Niin kuitenkaan ne ei mukamassa pärjää ilman amerikkalaisia. Siis tämä on häpeällistä, että EU suojelee enemmän susia kuin omia kansalaisia. Puhut kirjassasi paljon johtamiskulttuurista. Oli jo maininta siitä. Hienot väliaplodit oikein.
Niin puhut johtamiskulttuurista, edestä johtaminen, mikä on tullut tähän näin, mutta kun olet toiminut YK-tehtävissä ja myös tuolla EU-tasolla, olet huomannut, että eri kansakuntia täytyy johtaa hieman eri tavalla, muuten tulee sellaisia ongelmia. Mainitsit kirjassasi hyviä esimerkkejä siitä, että kaikki ei oikein aina ymmärrä tätä näitä, ja olet itsekin joutunut aikamoisiin neuvottelutilanteisiin. Joo, kyllä se, että kun tämmöisiä kansainvälisiä joukkoja, niin kuin mä nyt johdin 3 vuotta Lähi-idässä, niin kun niitä johtaa, niin täytyy kyllä sen verran käyttää aikaa, että syventyy vähän niiden kulttuuriin, mikä heille on. Siis muuten se loukkaa niitä ilman, että ei arabitessa ole ollut tätä jalanpohjaa. Se on niin naamaan tai jotain. Sun täytyy niin kuin näihin perehtyä, että mikä on siinä kulttuurissa erikoista, tai että sanotaan siellä Libanonissa, niin siellä, tai siis kun näitä uskovia muslimia, niin naista et saa ottaa kädestä, kun sanot päivää. Mutta se, mikä oli aika jännää siellä Libanonissa, että kuitenkin nämä miehet toi ne vaimonsa mun viereen, ja sitten otti valokuvan meistä, kun mä olin mukaan myös olevinaan joku tärkeä pamppu siellä, niin ne kuvitteli, että siitä jotain semmoista minusta jotain semmoista voimavirtaa menee siihen naiseen. Että tämmönen yhteys niin kyllä hyväksyttiin, mutta ei saanut sanoa kädestä päivää. Ja sitten niin sanot vaikka nepalilaiset, niin oli 850 nepalilaista siellä ja niillä oli 100 autoa, mutta vaan 30 kuljettajaa. Ja mä sanoin, että hommatkaa nyt kuljettajia, että tämä on hassua, että teillä seisoo vaan nämä autot täällä ja me joudutaan ranskalaiset joutuu hoitamaan kuljetukset. Niin. Sitten seuraava kerran, kun tuli seuraava 850, niin sitten niitä oli 60 kuljettajaa. Niin. Mä sanoin, että miksi te olette ollut 100? Mä sanoin, että koittakaa nyt kerralla ymmärtää, että Nepal on tuommoinen vuoristoinen maa ja siellä on aika vähän näitä teitä, että ei meillä ole näitä kuljettajia. Tämä kuljetusongelma ratkee sillä, että naiset kantaa näitä tavaroita paikassa. Siis, täytyy kaiken näköisiin tämmöisiin niin kuin perehtyä, jotta ymmärtää, mistä on kyse. Gustav Hägglund, mikä on sellainen perintö, minkä haluat jättää? Koska kaikki me aloitimme jääkäriliikkeestä puhumisen. Jääkärit isäsi kautta ovat jättäneet myös ison perinnön Suomen puolustusvoimille. Kuten viittasit, kansalaissota, talvisodan yhtenäisyys, jatkosodan yhtenäisyys oli osa sieltä jääkäriliikkeen perintöä. Varmasti itse jatkavasi tätä samaa perintöä. Minkä perinnön sinä haluat jättää? No, se mitä mulla on perintöä jätettävästi, se on kyllä ainakin euroina aika pientä. En mä tiedä, kyllä musta toi on tärkeää, että pidetään armeija, pidetään kansanarmeija. Että ei siitä tehdä mitään eliittikoa tai tällaista, vaan niin, että koko kansa voi siihen luottaa. Siis esimerkiksi mun sympatiat ilman muuta kodinkin kautta oli niin kuin suojeluskuntien puolella. Ja mä tykkäsin, että ne oli niin kuin fiksut ja niin edelleen. Mutta kun sitten silloin komentaja-aikoina niin yritin vähän ajatella, että mitä jos jotain kodinsuojajoukkoja perustettaisiin tai muuta, niin mä muistan yksi ministeri Linna, siis näitä oikeistodemareita, niin sanoi, että jos te perustatte suojeluskunnat, niin me perustetaan punakaarta. Ja siis tämmöiseen ei enää pidä mennä. Tämä pitää jättää sinne historiaan ja tehdä se niillä välineillä, joilla meillä nyt on, ja varmistua siitä, että kaikki suomalaiset tuntuu armeijan omakseen, eikä joksikin miehitysvalmiiksi. Hyvät naiset ja herrat, kenraalin iltahuuta Gustav Hägglund.